sanotaan näin, että toivottavasti sitten lopussa syntyy vähän keskustelua ja kysymyksiäkin siitä. Mutta tosiaan niin hyvää huomenta omasta puolesta ja tervetuloa kuuntelemaan puoleksi tunniksi suurin piirtein, että miten tuo Copilot-investointi voitaisiin saada kannattavaksi. Ja koska mä oon kyseessä, niin tähän ei nyt ole ihan semmoisia piikkisuoria, tuossa on valtatie semmoisia vastauksia, mutta ainakin käsitellään sitä asiaa. Ja nopeasti taas Printcomista, eli meitä on tällä hetkellä on yli 120, ja meillä on liikevaihto 36 miljoonaa, ja me ollaan aika lailla ympäri Suomea toimistoja, ja me ollaan lähellä meidän asiakkaita, ja meitä on fyysisesti tietysti Lahden toimistolla, joka on suurin ja kaunein näistä kaikista. Tai ei toimisto, mutta ne ihmiset ehkä. Ja sitten mitä palveluita me tarjotaan, niin muun muassa IT-ulkoistuspalveluita, loppukäyttäjäpalveluita, infrapalveluita, tietoturvapalveluita, tulostuspalveluitakin löytyy ja kaikkia koordinoi sitten palveluprojektihallinta. Ja mä oon itse tuossa modernin työympäristön tiimissä, eli siihen kuuluu tietohallintopalvelut ja pilvipalvelut ja sitten se Copilotkin niin kuin tippuu siihen, eli puhutaan tuosta Microsoftin pilvestä aika pitkälle, niin sieltä olen itse niin sanotusti myös, kuin myös hurraavat tiimiläiset tuolla taustalla. Mutta joo, eli nopeasti kanssa itsestäni niin on modernin työ vanhempi konsultti, ja mun erikoisosaaminen ei ehkä tipu sinne kaikista teknisimpään päähän, mutta tiedon suojaus ja luokittelu ja elinkaaren hallinta kuuluu siihen mun hommaan. Ja sitten niitä Microsoft 365-välineillä, eli SharePoint, Teams, Copilot ja Purview. Ja mielellään laittakaa linkkauspyyntöä tuon linkkarissa. Mä oon siellä, en ihan hirveän niin aktiivinen kuin monet on, mutta kohtuuaktiivinen. Ja Teams-chatilla saa kiinni tuolta samalla sähköpostiosoitteella myös. Eli ihan voi ottaa yhteyttä. No niin, sitten päivän epistolaan. Nopea kertaus viime kerrasta, ne ketkä ei mahdollisesti ollut silloin mukana. Eli me puhuttiin M365 Copilot-valmiuksista. Ja siellä todettiin jo, että nämä 3 asiaa pitäisi jollain tavalla olla hanskassa. Ei täydellistä, koska jos odotetaan täydellistä maailmaa, niin mitähän ei ikinä tapahdu. Mutta se kuitenkin silloin, kun puhutaan M365 Copilotista, niin se data eli ne tiedostot pitäisi olla siellä M365, Microsoft 365 ympäristössä, SharePoint, Teams, OneDrive, sähköposti, levypalvelin, jos siellä on kaikki, niin sitten joutuu ehkä miettimään sitä, että pitäisi migroida niitä tavaroita jossain vaiheessa pilveen. Datan laatu, mun lempiaihe, tiedonlaatu, eli ei duplikaatteja, mielellään arkistointikäytänteet, tiedon elinkaaren hallintaa, eli sitten roskaa, ja niistäkin pitää uskaltaa päästä joskus eroon. Huolimatta uskomattoman upeasta ulkonäöstä, niin olenhan toki henkinen kirjastonhoitaja, niin tämä on mun lempiaihe. Siellä tehdään yleensä sitten myös tekninen tsekki, eli katsotaan, että se on tietoturvallinen, siellä on jakoasetukset kunnossa ja sitten Teams Litteronit muut toimii, että se Copilot toimii kunnolla. Ja sitten kun ollaan päästy tästä teknologiasta, aina lisenssит unohtui. Joo, lisenssitkin on ihan hyvä olla. Mutta joo, eli kun päästään tästä teknisestä ympäristöstä pois, niin sitten pitäisi miettiä myös sit yhteistyötä, eli pitäisi olla yhteisiä toimintatapoja. Kun Copilot lähtee promptaamaan, sille pitäisi antaa aina joku osoite, eli Teams-kanava, Teams-chatti, käy katsomaan mun sähköposteista, käy katsomaan OneDrivesta, niin pitäisi olla aika lailla yhtenäiset toimintatavat, jotta se Copilot löytää sitten sen tiedon. Ja tekoälyn käyttötavatkin mielellään sitten yhtenäväisiä sen mukaan. Löydetään tiimissä esimerkiksi hyvät tavat, että miten meillä tehdään vaikka projektisuunnitelmaa tai tarjouksia, miten me hyödynnetään Copilotia siinä. Uusien rutiinien laittaminen siihen vanhojen tilalle, niin tämä onkin mielenkiintoisin homma aina, että miten me saadaan niin kuin koko porukan rutiineita muutettua. Et ihan hyvä esimerkki on siinä, että kaivaako kaikki aina Googlen esiin vai otetaanko se Copilotti sitten esiin, niin näe, että saadaan niin kuin myös organisaatiotasolla sitä vähän sitä käännettyä sit laivaa enemmän sinne tekoälysuuntaan, niin se vie jonkun verran aikaa. Ja vastuullisuudesta, eli sitten kun tehdään niitä kuvia ja tehdään niitä sisältöjä ja haetaan sitten tietoa, niin siihen olisi ihan hyvä olla sellaiset pienet ohjeet, että miten sitä tehdään. Ja yksittäiset ihmiset, en voi liikaa korostaa promptaamistaidon tärkeyttä. Jos ei sitä osaa, niin sitten se Copilot-käyttökokemus on ei niin maailman paras. Ja omien toimintatapojen muutos
kaivatko Googlen esiin, otatko Copilotin, teetkö sen slide deckin aina silleen, kun olet tottunut se tekemään, niin tämä on ehkä se kaikista aikaa vievin ja hankalin homma. Ja sitten just tietoturvallisesti esimerkiksi tiedostojen jako, se osataan tehdä ja katsoa, että mitä tietoa sieltä esimerkiksi Copilotin avulla kopioidaan, ja sitten tietosuoja, eli henkilötiedot, jos on henkilötunnuksia ja muuta, niin sitten katsoa, että miten niitä jaetaan ja mihin niitä jaetaan ja miten niitä tekoälyllä hyödynnetään. Mutta tässä semmoinen lyhykäinen kertaus edellisestä kerrasta. Lyhykäinen. No niin, se oli aika paljon luvattu. Ja ne, ketkä muistaa viime kerrasta, niin meillähän oli tämmöiset firmat kuin Pöhinä ja Puppula. Ja me voitaisiin katsoa vähän, että miten me saadaan se Copilot-investointi kannattamaan näille 2 eri firmalle. Ja ne, ketkä ei muista, että mitkä ihmeä oli tai ei ollut mahdollisesti viimeksi paikalla, että mitkä oli Pöhinä ja Puppula, niin Pöhinäkerho AB on tämmöinen kasvuyritys. Siellä on tosi innostunut johto. Siellä mietitään jo, että miten sitä DeepSeekia voisi oikein hyödyntää. Ja vähintäänkin Geminiä ollaan kokeiltu ja samoin Runwayta. Ja siellä on 8 vuotta vanha M365-ympäristö, eli ollaan oltu pilvinatiivi-alusta saakka. Mutta sitten toisaalta siellä ei ollut yhtenäisiä toimintatapoja ja sitten mitään tiedon elinkaaren hallintaa, ja sitten on hirveästi näitä varjo IT-ratkaisuja, eli kaikki on lähtenyt kokeilemaan vähän kaikkea, se on Midjourneytä ja on Slackia ja kaikkea muuta kivaa käytössä. Mutta sitten meillä on tämä vakaa ja varma Puppula-yritys, jossa on vähän varovaisesti johtoa. Siellä on muutama semmoinen innokas AI-driveri, ja kuinka ollakaan, niin tiedostot on myös tallessa ja ne on tallessa levypalvelimella. Eli OneDrivea vähän käytetään ja sähköpostia, mutta tiedostot on pääasiassa siellä Yllä tai Zetalla tai jossain muualla. Se, mikä on siellä hyvä, niin siellä on jotain yhtenäisiä toimintatapoja. Esimerkiksi sähköpostia käytetään aina, kun halutaan lähestyä kollegaa ja sitten laitetaan liitetiedostot mukaan, mutta kaikki toimii samalla tavalla. Kukaan ei siellä häröillä millään Teams-chatilla esimerkiksi. Ja se IT-ympäristö on aika vakaa, eli sitten myöskin puuttuu tämmöiset niin kuin Dropbox, Google Drive, kaikki muut tämmöiset WeTransfer-tyyppiset ratkaisut, eli niitä ei ole myöskään otettu käyttöön. Nyt seuraa sitten tämä osuus, että mitä tämä sitten maksaa. Eli kun me lähdetään miettimään M365 Copilotin käyttöönottoa, niin tästä lähdettiin siitä näkökulmasta, että kummatkin yritykset haluaa 20 pilottikäyttäjää sinne mukaan. Ja jos me ajatellaan, että meillä on lisenssikustannus noin 30 € kuussa per käyttäjä, niin se on 360 vuodessa, eli se on 20 käyttäjälle semmoinen 7200 se lisenssikustannus. Ja sitten meillä on koulutus- ja käyttöönotto pilottikäyttäjille, siellä on joku konsultti häröilee ja kouluttaa, niin se voisi maksaa vaikka semmoinen 5000, että niitä otetaan sitten 1 kappale. Ja sitten lasketaan vielä niin kuin suorat työkulut, eli sitten se konsultti on kuulemma vähän semmoinen orjapiiskuri, ja se laittaa ihmiset töihin ja tekee semmoisia vaikeita kotitehtäviä ja istuttaa niitä väkisin jossain koulutuksessa, niin on laskettu, että siihen menee noin 16 tuntia per henkilö siihen pilottijaksoon ja siihen opiskeluun. Ja tuommoinen keskimääräinen kulu per työntekijä on 27 € mediaanituloilla per pilottihenkilö, ja kun niitä on 20, niin se on semmoinen 8,5 tonnia valtteralla. Eli vuodessa, jos meillä on 20 pilottikäyttäjää, niin se maksaisi noin semmoinen vähän vajaa 21 000 €. Ja mä tykkään yleensä laskea per pilottikäyttäjä. Joku laskee kaikki nämä justiin, että näin paljon se maksaa yhteensä, mutta se on noin 1 000 € per vuosi. Ja sitten me ei vielä oteta kantaa niihin projektikuluihin, joita saattaa syntyä sitten, kun sitä tietoa pitäisi lähteä arkistoimaan tai poistamaan, ja vähän pitäisi ehkä miettiä sitten levymigraatiota ja kaikkea muuta tämmöistä, eli siellä taustalla tosiaan saatetaan joutua tekemään jonkun verran töitä. Niitä ei oteta tähän vielä mukaan. Mutta sitten voi kaivaa kännykät mahdollisesti valmiiksi, tulee taas se kysely, tai sitten pääsee klikkaamaan linkkiä. Niin mitä ihmettä teidän mielestä tällä 1 000 € pitäisi saada? Eli jos laitetaan pilottikäyttäjälle sen verran rahaa, ja mä oon aina se, kun ruvetaan puhumaan Copilotista, niin me halutaan tehokkuutta tai tuottavuutta siihen tietotyöhön. Niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tämän Copilotin avulla pitäisi vapautua työaikaa. Asioita pitäisi pystyä tekemään nopeammin ja tehokkaammin ja näin poispäin. Nyt mä haluaisin, että valitsette 3 vaihtoehtoa noista, mitkä resonoituu kaikista eniten. Eli kun vapautuu sitä työaikaa johonkin muuhun, niin mihin se pitäisi oikeastaan käyttää?
Siellä ei näkyy animaatiot toimia. Ei se mitään. Mutta voitte klikata tuota linkkiä tuossa näytöllä, tai sitten ottaa QR-koodi puhelimella, kameralla, ja sitten jos Tiina jakaa sen tuonne Q&Ahan sen linkin, niin sieltäkin se vielä löytyy. Kohta rupeaa jakamaan noita tuloksia. Siellä voi kirjoittaa 100 uutta sähköpostia sille vapautuneen työajalla tai osallistua useampaan palaveriin tai tehdä asiakastyötä tai oppia uutta. Mä en löpise täällä, että voitte keskittyä. Siellä on 5 vastausta. Sanoinko mä, että mä löpisen? 11 vastausta. Olisi meillä on porukkaa 37, pitää vähän aikaa vielä olla. Tosiaan 3 saa, voi valita vähän, mutta 3 on se maksimi. No niin, 12 vastausta, vielä muuta. No niin. 16 vastausta, nyt voi ruveta jakamaan. No niin, siellä olisi tällä hetkellä 18 vastausta. 19. Ja siinä olisi niin kuin top 4 on, että 100 uutta sähköpostidokumenttia tai viestiä pitäisi kirjoittaa kuussa. Anteeksi, siinä on 0. Jäi vanhemmalla konsultilla nykyään silmällä sitten kotiin. Mutta joo, aikaa uuden oppimiseen, innovointiin, uusiin liiketoimintamahdollisuuksiin ja sitten laadukkaampiin sisältöihin ja asiakastyöhön. Siinä on toi top 4. Mutta joo, kukaan ei siis valinnut 100 uutta sähköpostia tai dokumenttia tai viestinkirjoitusta. Työpäivän aikana palautumiseen tai yhteisöllisyyden luomiseen sekään ei hirveästi saanut, eikä onneksi toi useampaa palaveriin osallistuminen. Ja sitten työjärjestelyyn ja valmistautumiseen. Mutta joo, 19 vastausta. Tämä näyttää aika hyvältä, koska sitten seuraa se Vuorisaarna. Mä nopeasti kurkkaan tuonne Q&Ahan, että sieltä ei ole tullut jo vielä mitään. Riitta, luotan siihen, että sä sitten herättelet mua, jos siellä pitää reagoida. Taas takaisin. Jako. No niin. Mikä se on se oikea vastaus? No se oikea vastaus oikeastaan, niin tosiaan, että jos on yhtäkkiä maagisesti 3-4 tuntia ylimääräistä työaikaa viikossa, niin mitä sillä ajalla tehtäisiin? Mä en tiedä, oletteko kauheasti katsellut noita kannattavuuslaskentaluentoja tai mitään muuta tämmöisiä. Puhutaan aina siitä roista. Kuinka paljon se on se ROI tässä investoinnissa. Mutta tämä on vähän kinkkinen juttu. Eli taas kaivan näitä tutkimuksia tuolta esiin. Eli tämä on jo tehty, niin kuin, koska tämä oli tosi kauan aikaa sitten, 2013, yli 10 vuotta sitten. Niin tämä koskee oikeastaan kaikki IT-investointeja. Eli jos me haetaan sitten ajansäästöä, mitä niin kuin Microsoft kaikki paukuttaa hirveästi, että itse me säästettiin niin paljon aikaa, niin tämä tyyppi on tehnyt semmoisen aivan jäätävän tutkimuksen siitä, että se on käynyt kaikki paperit läpi, missä on laskettu IT-investointia kannattavuutta. Ja se tiivistyy aika lailla tuohon. Eli se aika, mikä käytetään tai mikä säästyy, niin se riippuu se kannattavuus siitä, että mihin se säästynyt aika käytetään. Ja sitten sekin vielä, että kuinka paljon kilpailijat on tullut sieltä takamatkalta ohi. Eli tässä on se ihan se perussääntö. Jos säästetään aikaa, niin se kannattavuus lasketaan siitä, mihin se säästynyt aika käytetään. Ei hirveän monimutkaista. Ja jos mietitään noita IT-investointeja yleensä, niin mihin se säästynyt aika voidaan sitten käyttää? Mitä me voitaisiin tehdä paremmin? Niin toi ensimmäinen boksi on sitä, että me tehdään siellä organisaation sisällä jotain paremmin. Siinä on ensimmäinen on justiin niin kuin, että me parannetaan sitä, nopeutetaan päätöksentekokykyä, ollaan strategisesti jotenkin, pystytään miettimään enemmän niitä strategisia asioita. Me ollaan ketterämpiä, me ollaan joustavampia. Ja sitten me voidaan keskittää se aika siihen, että me hankitaan esimerkiksi tämmöisiä hyviä kumppanuuksia. Tai että ei tehdä kaikkea itse, vaan niitä kumppaniverkostoja, niitä ylläpidetään ja parannetaan.
tai sitten, että se henkilöstö on osaavampaa ja siellä on enemmän näitä tämmöisiä erilaisia kyvykkyyksiä. Ja se on se sisäinen arvo. Sitten siirrytään asiakasarvoon. Se on se keskimmäinen boksi. Ja kun mietitään asiakkaan lisäarvoa, niin perinteisesti tämä on jaettu aina siihen tuommoiseen 3 osaan. Eli missä sä voit olla tosi hyvä. Niin sä voit olla tosi hyvä, sä voit olla tuotejohtaja. Nyt mä en tiedä onko linjoilla ketään, mutta otan nämä esimerkit, kun mä käytän niitä aina. Mutta esimerkiksi hyviä esimerkkejä mun mielestä, ne on justiin esimerkiksi Kempi hitsauslaitteet siinä mielessä, että ne on ihan katsotaan markkinoiden parhaimpia, tai Vaisalan mittarit tai mittaristo, niin ne on semmoisia, että ne on niin pitkälti tuotejohtajia siinä, tai sitten mietitään iPhonea esimerkiksi, niin ne on tosi hyviä siinä tuotekehityksessä, niiden tuotteet on niin kuin ihan ykkösiä. Ja sitten on tuo kakkoskohta Operational Excellence, mikä tarkoittaa suomeksi kustannustehokkuutta. Eli kaikki kulut on pistetty ihan tosi liiniksi ja kaikki prosesseja on automatisoitu silleen, että kulut on niin kuin mahdollisimman pienet. Ja toi viimeinen, toi Customer Intimacy, tarkoittaa sitä, että sä tunnet sen asiakkaan tyylin kengän koon. Eli sä tunnet sen sun oman asiakkaan, sen liiketoiminnan niin hyvin, että kukaan ei voi koskaan ottaa sun paikkaa. Eli sä oot niin kuin periaatteessa integroitunut siihen asiakkaaseen ja tiedät ne tarpeet ja kaikki muut. Ja nämä on ne 3 pääasiat. Sitten kun puhutaan asiakaslisäarvon tuottamisesta, niin yleensä ne tippuu tai pitäisi tippua johonkin noista 3. Ja tätä kautta me päästään vasta siihen niin kuin tietyllä tapaa, että mikä on se kannattavuus tai se vaikutus esimerkiksi johonkin tuloslaskelmaan tai taseeseen. Tuossa on vielä semmoinen niin kuin tekoälyn lisäarvo, että kun puhutaan tuosta tekoälystä, toi oli IT-investoinnista yleensä, niin meillä on semmoinen aika tärkeä asia, toi ei saanut kauheasti työpäivän aikana palautumista, niin se ei saanut hirveästi ääniä, mutta se tosiasia on se, että meillä on aika vähän nykyään aikaa ajattelu. Eli semmoinen niin kuin parhaimmillaan kaikilla on semmoisia back-to-back palaverisessioita, ja se on jo niin kuin tutkimuksella osoitettu, että kun et palaudu yhtään työpäivän aikana, niin se käy pitkän päälle tosi raskaaksi. Niin se, että pystyy tekemään sillä tekoälyllä jotain muuta, tai asioita nopeammin, tekee niitä tylsiä rutiinitöitä paljon nopeammin, niin se saattaa lisätä sitä hyvinvointia ja sitten myös niin kuin antaa lisää kyvykkyyksiä, eli sä voit käyttää sen ajan uuden opiskeluun esimerkiksi. Ja tätä on hyvin hankala mitata rahassa. Se voi mitata esimerkiksi sillä työtyytyväisyydellä tai työhyvinvoinnilla, mutta se, että onko sillä suoraan rahallista vaikutusta, niin sitä ei välttämättä ole. Ja sitten tuon keskikohdan mä halusin ottaa, eli toi on nyt siitä asiakkaan lisäarvon tuottamisesta, niin me ollaan nähty näitä, kun moni pelkää niitä tekoälyinvestointeja, me ollaan nähty esimerkiksi Klarna, joka pisti tosi paljon niitä asiakaspalvelijoita sieltä pois sieltä loppukäyttäjätuesta ja korvasi ne tekoälyllä ja chattipotilla. Niin silloin me puhutaan tuosta operational excellence, eli siitä kustannustehokkuudesta. Me voidaan käyttää tekoälyä siihen, jos me halutaan automatisoida tai tehdä tämmöisiä ratkaisuja. Ja silloin se on niin kuin yrityksen siinä strategiassa ja sen mukaisessa. Mutta sitten toisaalta niin me voidaan yrittää jollain tavalla parantamalla sitä laatua tai niin kuin tuntemalla se asiakas paremmin tai kommunikoimalla se asiakkaan kanssa paremmin, niin me voidaan keskittyä siihen tuotejohtajuuteen tai sitten nimenomaan siihen customer intimacy, minkä mä näen tosi semmoisena niin kuin hyvänä potentiaalisena tuntea se asiakas, rouhia sitä dataa, että me tiedetään siitä paljon. Aina kun me mennään myyntipalavereihin, niin me voidaan selvittää siitä paljon, me voidaan niin kuin louhia sitä M365-ympäristöä, sieltä etsiä lisätietoa siitä asiakkaasta. Toki CRM muut niihin ei suoraan pääse käsiksi, mutta joka tapauksessa. Ja se lisäarvo, mitä tuodaan, niin riippuu ihan hirveästi siitä toimialasta. Eli jos me tehdään esimerkiksi tuntilaskutettavaa työtä, niin kuin monet konsultti- tai asiantuntijafirmat saattaa olla tilitoimisto, asianajatoimisto ja muuta, niin mitäs jos sä käytit ennen tunnin siihen yhteen keikkaan, nyt sä teet sen 10 minuutissa? Niin lisääkö se kannattavuutta? Ei se lisää. Eli pitää niin kuin aina miettiä se toimiala, että mitä me sillä haetaan. Että jos me tosiaan tehdään se sama keikka, niin aikaisemmin meni tunti ja nyt käytetään vain 10 minuuttia siihen, mitä me tehdään sen loppuajalla. Otetaanko me lisää niitä keikkoja? Silloin se on niin kuin, se työkuorma kasvaa, mutta se niin kuin, tiedättekö se on edelleen niin kuin sama hintasta. Niin
tämä pitää miettiä sitä aika tarkkaan, että kun lähdetään hakemaan niitä hyötyjä, niin mistä se oikeasti saadaan. Ja edelleen, niin kuin sanottu, niin se on hyvin pitkälle toimialan riippuvaista. Sitten mennään seuraavaan kalvoon. No niin, tiekartta. Kauhean, tämä on vähän sekava, mutta ei se mitään, se johtuu vaan musta. Se perustaso, nyt M365, Copilot-investointi, niin toistan itseäni tosi paljon. Pahoittelut siitä, mutta 35. kerta. Niin jos se data ei ole siellä M365-ympäristössä ja se ei ole jotenkuten hanskassa, eli siellä on niitä versioita, eri versioita ja siellä on niitä kopioita ja duplikaatteja ja kaikkea muuta vastaavaa, tai siellä ei ole mahdollisesti mitään, niin jos se ei ole kunnossa, niin sitten pitää tehdä jotain. Ei tarvitse tehdä heti, mutta pitää niin kuin ajatella se silleen, että okei, ehkä 2-3 vuoden kuluttua me halutaan, että se data on jollain tavalla kunnossa. Sitten pitää ruveta luomaan niitä toimintatapoja, mahdollisesti laittaa niitä elinkaarinhallintapalveluita päälle ja näin poispäin. Mutta jonkun pitää ottaa se data hanskaan. Ja mä tiedän, että se ei ole suurimmassa osassa yrityksissä. Se ei ole niin kuin, tai organisaatioina, niin ei se kiinnosta hirveästi ketään, niin se ei ole välttämättä hanskassa. Nyt sitten pitää ottaa semmoinen niskalenkki. Seuraava taso on sitten käyttäjät. Eli siellä on se promptaustaito, niin se on ihan kiva. Kaikkia tekoäly kiinnosta. Olen ollut yhdessä käyttöönotossa, jossa niin kuin oli väkisin rahattu ihmisiä paikalle. Niin kyllä sieltä pitää löytyä se motivaatio oppia ja haluaa olla mukana tässä tekoälyssä. Ei ainakaan laiteta niitä siihen ensirintamaan. Ja sitten alussa pitää olla tukea, eli pitää olla sitä koulutuksia, klinikoita ja työpajoja. Ja tämä on ihan ehdottoman tärkeää, on se parhaiten käytäntöjen jakaminen ja ideoiden jakaminen siinä porukassa. Eli silloin ei kukaan törmäile yksin siihen seinään, vaan saa tukea sit muilta ja lisää ideoita. Sen jälkeen, kun tämä käyttäjätaso on jollain tavalla hanskassa, niin me siirrytään siihen, että no mitäs meidän myyntitiimi käyttää tätä M365 Copilotia, tai miten me käytetään niin kuin asiakaspalvelussa tai sitten esimerkiksi tuotetaan se teknisdokumentaatio tai ihan mitä vaan. Niin se pitää miettiä niin kuin myös ne yhtenäiset käytännöt niin siinä tiimissä. Eikä pidä, vaan mä tarkoitan, että siitä saa niin kuin ihan hirveästi hyötyä, kun sama porukka jakaa niitä omia ideoita ja parhaimpia semmoisia oivalluksia, mitä ne on saanut. Sitten saa ihan erilaista boostia siihen. Sitten kun nämä 3 tasoa on niin kuin kiivetty, saattaa tulla hikimatkalla, niin sitten me päästään siihen oikeaan lisäarvoon. Sieltä se sitten löytyy, ja sekin tulee ajan kanssa. Eli ajansäästöllä me ei lasketa niin kuin näitä kannattavuuksia, mitä tämä on just yleensä tämä ROI-puhe, vaan se tulee niin kuin siitä, että se organisaatio vedetään siihen samaan suppiloon, se on data kunnossa, toimintatavat kunnossa, se osataan käyttää sitten tekoälyä. Ja silloin se pitäisi näkyä myös jollain tavalla asiakastyössä esimerkiksi. Eli parempaa, nopeampaa asiakaspalvelua, tai just ne viestien käyttää Outlookissa sitä, niin siellä pystyy coachaamaan niitä viestejä, kirjoittaa kohteliaammin. Jos on kansainvälisiä asiakkaita, niin pystyy yllättäen suomalaiseen suuhun sopimattomia sanoja kuin kiitos ja ole hyvä. Ja sitten, että jos vapautuu esimerkiksi tarjousten tekemistä aikaa, niin olisiko enemmän myyntiaikaa. Ja tunnusluvut, tilinpäätösluvut paranee, joo. Tämä on vähän aina semmoinen, että niin kuin mä sanoin, niin ne on yleensä vähän epäsuorasti, vaikuttaa siihen ihan suorastaan niihin rahoihin. Eli pitää olla mittareita, mutta ne ei ole välttämättä sitten rahallisia mittareita. Ja edelleen peruspointti on, kun säästetään se aika, niin mihin se säästynyt aika käytetään? Innovointiin, uuden oppimiseen, johonkin, mutta ei niissä, ja ihanasti olette vastannutkin, että ei palavereihin istumiseen, eikä se, että se ei tuo lisäarvoa, että siellä on 100 uutta sähköpostia tai dokumenttia. Ja näitä, niin kun me puhutaan aina niin kun tehokkuudesta ja tuottavuudesta tietotyössä, siis mä aina kysyn, niin kun, että oikeasti, että onko se sitä, että nyt oli aikaisemmin 5 slide-dekkiä, sait 6, nyt sä saatkin 15. No niin, mutta tiedätte, mitä tarkoitan. Ja kaikki haluaa aina pomminvarman vastauksen. Jos mä nyt laitan sen 1 000 euroa per pilattikäyttäjä, niin mitä mä sillä saan? Niin teitä varmaan ihan hirveästi yllättää, kun mä sanon, että ei semmoista pomminvarmaa vastausta ei ole. Eli se pitää aina niin kuin käydä siinä organisaatiossa ja ne hyödyt tulee pitkällä tähtäimellä. Ja sitten pitää justiin miettiä niitä mittareita silleen, että onko se työtyytyväisyys, mitä me seurataan. Onko se asiakastyytyväisyys tai esimerkiksi se viestinnän laatu, mitä me seurataan. Mitä me seurataan? Mistä se tulee? Ja rahallista arvoa se ei välttämättä ole. Ja edellisestä kerrasta jo, niin niitä
ei voi niin kuin laskea paperilla valmiiksi ja sitten miettiä, että otetaan se lisenssi. Että kyllä se pitää pilotoida, vaikka pienemmällä porukalla, mutta pilotoikaa sieltä, te näette, että miten se otetaan vastaan ja kuinka paljon teillä on tehtävää ja ne valuviat tulee sieltä esille kyllä. Ja tosiaan se mittaaminen, että mitä mitataan, on se sitä työhyvinvointia, työtyytyväisyyttä, onko se asiakastyytyväisyyttä, mitä se sieltä on. Ja sitten sen jälkeen opitaan, mietitään, että saadaanko me tätä parannettua, mitä meidän pitää tehdä, jotta voidaan ottaa esimerkiksi koko organisaatiolle se käyttöön ja sitten skaalataan, jos voidaan. Jestas, 4 minuuttia etuajassa. Tämä on ihan käsittämätöntä. Mutta nyt voi laittaa tuolta palautetta QR-koodilla puhelimella tai klikkaamalla linkkiä, mikä näkyy tuossa näytöllä. Mutta pitäisikö meidän ottaa se Q&A-osio auki? Tiedä, saako noita mikkejä auki? Joo, mä voin täältä toki avata mikkiäkin, jos jollakin on kysymys, jonka haluaa esittää, niin voi nostaa sieltä kättä pystyyn. Ja Q&Ahan voi sitten kirjoittaa, siellä ei tällä hetkellä ole yhtään kysymystä, mutta nyt on hyvä aika kysyä, jos tästä esityksestä tuli jotain mieleen kysyttävää tai ihan mitä vaan Copilottiin liittyen, niin nyt on hyvä hetki, että me tässä semmoinen vartin verran ollaan vielä paikalla ja vastaillaan kysymyksiin, niin sana on vapaa. Kyllä, ja kommentoida voi, koska toivottavasti siellä on ihmisiä eri mieltä. Se on aina parasta. Pääsen kinastelemaan. En mä kinastele, mutta argumentoi. Niin, kiva olisi kuulla, jos siellä linjoilla on jo joku, joka on jo aika pitkällä Copilot-lisenssien kanssa ja on vähän niin kuin jo miettinyt näitä asioita ja tavallaan on sitä kokemusta, että mihin se säästynyt aika on teidän yrityksessä käytetty tai onko se jotain vinkkejä, mitä haluaa vaikka sit muille jakaa, että näin meille ja nämä huomattiin hyviksi jutuiksi, niin myös niitä kokemuksia voi toki jakaa. Mihin Reeta sä oot käyttänyt sen 3-4 tuntia vai veikkaan, että mä luulen, että sulla on säästyä vielä enemmän 3-4 tuntia viikossa. No, mä tehokäyttäjä. Joo, no mä olen yrittänyt laatua parantaa, että siinä mielessä, että se mitä aikaisemmin teki jonkun tarjouksen, tai esimerkiksi niin kun mä teen paljon ohjeistuksia tai tommosia, niin mä käytän ihan Copilottia siihen, että mä pyydän luomaan sisällysluetteloita. Mun ei tarvitse itse miettiä kaikkea. Ja, joo, siihen mä kyllä käytän ehkä eniten, että sieltä saa lisää aikaa niin kuin tehdä paremmin ja näin poispäin. Mun pitää oikein miettiä. Mutta sitten Exceli on mulle se neuvoo mua aina, että minkä ihanan kaavan mä sieltä valitsen. Teen jonkun verran noita justi kustannuslaskentaa tai jotain muuta tuommoista, tai työmääräarviota. Siellä yleensä Excel sitä auttaa. Olen jeesannut kollegoitakin Excelin kanssa pari kertaa. Tai siis mä en ole jeesannut, vaan Copilot on jeesannut. Kyllä, koska en osaisi mitään niin hienoa. Ja sä napaat vielä sieltä yhden slaidin eteenpäin ennen kuin ihmiset, jos joku haluaa jo sitten lähteä seuraaviin palavereihin tai muihin, niin kerron tässä kohtaa, että meillä jatkuu nämä webinaarisarjat ja nyt tässäkin niin kuin on moneen kertaan näissä Copilot-webinaarissa tullut esille se data, että jos se on siellä levypalveluna tai että se ei ole hanskassa, ja hanskat on ehkä hukassa tai vähän työkalut levällään, niin meillä lähtee uusi webinaarisarja nyt sitten, joka keskittyy siihen nimenomaan dokumentin hallintaan, eli me tullaan käymään todella paljon niin kuin demojen kautta läpi sitä, että miten SharePoint auttaa sitten niin kuin dokumentin hallinnassa, niin laittakaa kalenteriin tuossa päivämäärä jo tuosta ensimmäisestä niin kuin, talteen, ja tuossa on ihan linkki, pääsette jo ilmoittautuu siihen, ja tosiaan tulee varmaan kutsua myös sitten sähköpostilla tämän niin kuin kiitosviestiyhteydessä, mikä näistäkin webinaarisarjoista tulee, mutta se on käytännönläheistä demoamista siitä, että miten me voidaan se meidän lisensseihin kuuluva SharePoint valjastaa sitten dokumentin hallinnan järjestelmästä, ja tänä päivänä aika moni yritys luopuu jo sitten vuosia sitten ostetuista dokumentinhallintajärjestelmistä ja keskittää tosiaan sinne Microsoftin ympäristöön sitten, oli se sitten syy se Copilot tai joku muu, niin myös sitten sen tiedostojen hallinnan. Kyllä. Ja sitten ei ole nyt, seuraava Copilot-webinaari ei ole myöskään sovittu, että nyt on palautteisiin kannattaa sitten laittaa, jos haluatte jotain tiettyä
niin sen lisäksi, että mä tuun myös sinne heilumaan taustalla sinne Riitan kanssa, mutta olen taustalla ja hiljaa. Katsotaan, kuinka hyvin se onnistuu. Se voi olla, että siinä on tekemistä. Joo, ja myös meillä on tulossa siitä niin kuin ihan oma webinaarinsa sitten nimenomaan tässä niin kuin tiedon elinkaaren hallinnasta ja tavallaan miten me sitä kirjaston hoitajan tehtävää voidaan siellä ympäristössä niin kuin tehdä, mitä se tarkoittaa, että me saataisiin se data pysymään ajan tasalla, että me kaikki tiedetään, että se verkkolevy, kun sieltä siirretään, niin siellä on todella paljon sitä vanhentunutta roskaa ja on arkistoitavaa ja on sitä aktiivista dataa, niin miten niiden kanssa niin kuin toimitaan. Niin sitä tietoa me tullaan teille sitten jakamaan tässä nyt kevään aikana. Ja tosiaan tähän SharePointiin liittyen meillä on olemassa siellä laatujärjestelmään oma moduulinsa ja sopimushallintaan oma moduulinsa, jossa itse asiassa on ihan uutuutena toi Visma-Signin allekirjoituspalvelu integroitu, niin myös ne kuuluu tähän tulevaan webinaarisarjaan, niin jos ne kiinnostaa, niin kannattaa tulla kuulla. Kyllä. Vaikka ei kiinnostaisi, jos meinaa saada se M365-ympäristön kuntoon, niin nyt on niin kuin pakko. Meillä ei ole tähän aiheeseen kysymyksiä tuolla Q&A:ssa, niin jos on, niin laittakaa tai nostakaa kättä, niin voidaan vielä jutella lisää siitä. Ai niin, mä unohdin yhden muuten, että miten mä käytän niin Formsin kaikki nuo lomakkeet, niin se on yhdellä promptilla hoituu. Ja sitten koulutuspalautteiden analysointi, niin ne on myös semmoinen, että ne hoituu Copilotilla. Mutta se on tosiaan aika pitkälle semmoinen vähän, että mitä tekee työkseen. Talousihmisillä on vähän erilaiset puolet kuin mulla. Onko sinulla Reetta siitä kokemusta, kun nyt olet vetänyt paljon näitä niin kuin pilottiryhmiä, että siellä on esimerkiksi ollut toki yrityksen koosta riippuen niin muutamasta ihmisestä, muutaman 10 ihmistä niin pilottiryhmässä tavallaan, ja miten niin kuin siitä ne jatkostepit, että kuinka niin kuin yleistä on se, että se on huomattu, että hei, tämä on niin kuin hyvä juttu ja laajennetaan tavallaan sitä Copilotin käyttöä, niin onko sinulla siitä kertoa jotain? Joo, se on organisaatiokohtaista, että tässä on hyvä esimerkki on niin kuin ne, ketkä muistaa Teamsien käyttöönottoja, niin mitä se tehtiin. Ja se menee niin kuin organisaatiossa aika lailla samalla syklillä, että on osa porukkaa, kenellä on semmoisia vaikka digituutoreita tai jotkut muut, ketkä ottaa siitä koppia ja lähtee tekemään sitä tukemista sitten siellä sen pilotin jälkeen. Sitten on organisaatioita, jossa on parviäly käytössä, eli on sitten Teams-tiimi tai Viva Engage-ryhmä, jossa sitten jaetaan niitä vinkkejä. Ja sitten on niitä, että jossa se tietty tapa sitten ehkä vähän hiipuu ja sitä ei lähdetä sitten skaalaamaan, mutta siihen 3 ne oikeastaan on tippunut tähän mennessä. Toki mulla niin kuin näkyvyys katoaa moneen organisaatioon sen jälkeen, kun sieltä se pilotti on ohi. Mutta nämä ne on, että kyllä tietysti parhaiten pärjänneet, kenellä on semmoinen valmis verkosto, tai sitten se verkosto rakennetaan siihen, ketkä tukee sitä sitten. Mutta kyllä siellä monta kertaa tulee niitä semmoisia ihmiset, jotka oikeasti innostuu, niin niistä tulee semmoisia luontaisia soihdunkantajia, ja sitten on äänessä siellä, vaikka ei kukaan haluaisi välttämättä kuulla. Mä tiedän siitä aika paljon. Niin ne saattaa sitten pitää mekkalla siellä ja nostaa sitä Copilottia. Mutta tiedän omasta organisaatiosta, että meillähän oli niitä lisenssejä jonkun verran ja sitten kysyttiin, että haluatko luopua vai haluatko pitää ja vähän oli hiljasta. Ja sitten jossain vaiheessa ajateltiin, että okei, näin hiljasta, että siirretään niitä kokeiluja jollekin muillekin, niin sitten rupesi tulemaan rutinaa. Vaikka oli niin ilmoittanut tälleen näin, että hei, että en mä tee täällä ihan hirveästi mitään, kun mä käytän Wordia ja tolleen, että mä käytän ihan muita työvälineitä. Ja sitten mä ilmoitin, että nyt sun lisenssi lähtee, niin tulee semmoinen, ei! Niin kyllä se ottaa tosiaan aikaa. Se on se 2-6 kuukautta, mikä menee, että se lähtee tulemaan niin kuin osaksi niitä omia rutiineja. No ehkä sitten toinen kysymys siitä, että miten tarkkaan tavallaan yritykset laskee siinä kohtaa, kun miettivät ehkä just tähän pilottiin lähtemistä tai siihen, että hankitaanko niitä Copilot-lisenssejä, niin onko tämä, niin kuin mitä sä kävit tänään läpi, tuommoinen niin kuin laskenta, niin lasketaanko sitä, kuinka tarkkaan niin kuin yritykset miettii sitä, että oikeasti mitä kustannuksia muuta tästä tulee kuin vaan ne lisenssit, että onko se kuinka siellä niin kuin semmoinen jarru tavallaan sille, että lähdetäänkö tähän mukaan vai ei?
No se on just silleen, että miten on budjetoitu. Se riippuu ihan hirveästi siitä, että kun toikin rysähti niin kuin toi M365 Copilot silloin joskus marraskuussa, niin moni ei saanut sitä seuraavan vuoden budjettiin mukaan. Niin ne mietitään kyllä etukäteen, että kyllä ne lisenssit pitää ainakin budjetoida. Mutta sitten siinä vaiheessa mä yleensä huomaan, kun tulee tämä orjapiiskuri konsultti paikalle ja sitten se ilmoittaa sen hintalapun, niin sitten on niin kuin vähintään on silleen, niin kuin, että voi ei, että uskaltaako tämän pistää siihen. Niin siihen ne oikeastaan ne suorien kulujen toi laskeminen niin kuin tyssää. Ja sitten kun kysytään multa aina silleen, että se on myös, että nyt me halutaan tämä, me otetaan tämä lisenssi-investointi, me voidaan ottaa sut sinne esimerkiksi tekesit käyttöönottoa, mutta mitä me täällä saadaan, eli mikä se on just se, niin kuin, että me halutaan lisää tehokkuutta. Sitten mä oon aina vähän silleen, niin kuin, että niin, katsellaanpa tätä vähän tarkemmin. Eli kyllä sitä haetaan sitä, mutta mun mielestä sitä haetaan, kun tehokkuus ja tuottavuus on kaksi ihan eri asiaa. Eli sä voit tehdä tehokkaasti töitä, vähän ajatella semmoista, niin kuin, että sä saat asioita vaikka ripeästi tehtyä. Ja tuottavuushan on sen niin kuin lisäarvon tuottamista. Niin sä tarvitset siihen tuottavuuden kasvuun sen ajan ajatella ja sen palautumisen siitä työpäivästä. Ja niin kuin, että niitäkään kahta ei pitäisi niin kuin sekoittaa. Sitten se seuraava peruskysymys on juuri se, että haetteko te tälle enemmän tuottavuutta vai haetteko te tälle enemmän sitä niin kuin tehokkuutta. Se tehokkuus se on aina lyhyt ajanjakso, että sä et voi loputtomasti olla tehokas. Että jossain vaiheessa tulee se vähän semmoinen, niin kuin, että sit sun pitää oikeasti palautuakin siitä. Niin sitten lähdetään etsimään puhutaan niistä käyttötapauksista, eli lähdetään etsimään, että miten me voitaisiin tätä käyttää. Ja sitten ruvetaan laittaa niitä tuolle asteikolle. Mä en nyt niitä asteikkoja tähän laittanut, mutta kun mietitään niitä käyttötapauksia, niin tuoko se meille lisää sitä asiakasarvoa vai lisääkö se meidän työtyytyväisyyttä esimerkiksi. Ja sitten se, miten sit on keksitty käyttää tai halutaan käyttää, niin se sijoitetaan sinne asteikolla johonkin kohtaan. Ja sitä kautta me ruvetaan sitten saamaan niitä asioita ja sitten me huomataan siinä kohtaa, että okei, että on just tämmöistä sisäistä niin kuin, joustavuutta ja ehkä niin kuin auttaa palautumaan tai antaa ihmisille enemmän aikaa oppia. Mutta se pitää sanoa myös sitten ääneen, että mitä tältä niin kuin halutaan. Että se on pitkä tie, että se tyssää yleensä justiin siihen kohtaan, että kun ne tulee ne suorat kulut ja sitä ei pystytä perustelemaan ihan saman tien. Että anna mulle business case, millä mä tämän niin kuin lasken, että kuinka paljon me saadaan tästä rahaa irti. Niin M365 Copilotin kanssa semmoista ei ole, koska se on sitä tietotyötä, ja tietotyö ei ole niin kuin sinällään itsessään välttämättä tuottavaa, vaan että sä ajattelet tehokkuuden kautta, tai sitten jos on se tuottavuus, niin tosiaan niin parannetaan ihmisten työhyvinvointia, mikä on ihan tämmöinen mun lempilapsi. No se on niin paljon selkeämpi, että jos me nyt ajatellaan vaikka sitä projektia, että meillä on ne datat siellä niin kuin levypalvelimella ja sitten ne siirretään sinne SharePointin päälle, eli tehdään sinne niin kuin ympäristö, joka sitten takaa sen, että se data siellä niin kuin pyörii niin kuin me halutaan, niin sehän on helppo laskea tavallaan se, että mitä se tuo säästöjä, että me voidaan luopua vaikka kokonaan niistä levypalvelimista ja me tiedetään, että se on se projektiaikainen kustannus, kun se kaikki laitetaan kuntoon ja siinä on koulutukset ja niin edelleen ja sen jälkeen se kuuluu niin sanotusti lisensseihin, sieltä ei synny mitään kuukausittaista uutta kustannusta, niin semmoinen on niin kuin helppo laskea, mutta tavallaan tuo Copilot on tosiaan niin paljon kiinni siitä, että minkälainen toimiala, mihin sitä käytät ja niin edelleen. Kyllä, koska sitten tosiaan tämä keissi, että mua nauratti yhdessä yrityksessä, että niin, että mitäs me sitten tehdään, jos me tehdään tämä keikka 10 minuutissa. Että aikaisemmin meni tunti, että nyt me ei voida sitten tuntia laskuttaa. Mä olin silleen, että sitten mietitään, miten se saadaan, niin että ei menetetä rahaa tässä hommassa. Että ei siinä kukaan ole siis mun käsittääkseni menettänyt, mutta se just vaatii pohdintaa, että mikä on se toimiala ja mitkä on ne säännöt, millä tehdään sitä tulosta siellä. Edelleen se lisäarvon tuottaminen on mun mielestä se ihan se ydin, että siihen kannattaa kyllä keskittyä. Miten palvelemme asiakkaita paremmin. Ja kyllä se ainakin niin kuin meillä on ihan täysin keskiössä, että tavallaan just niin kuin sanoit tuossa niin kuin esityksen aikanakin, että tavallaan me saadaan siitä asiakkaasta enemmän siitä datasta irti, että mitä me ollaan niin kuin matkan varrella niin kuin heidän kanssa tehty ja kun ollaan esimerkiksi myynnin toimesta menossa asiakkaalle, niin sillä on paljon niin kuin terävämmät ja tarkemmat ja tiedot siitä, että mitä on tapahtunut, ja sitten voidaan niin kuin helpommin viedä sitä viestiä asiakkaalle ja palvella paremmin ja olla niin kuin kartalla siitä, että kyllä se niin kuin meitä auttaa paljon. Sitten toki kaikki tämä muu, sä teet tarjouksia tai analysoit jotain tietoja ja niin edelleen, niin valtava hyöty
siitä niin kuin siinä kohtaa on. Että tämmöiset yritykset, jotka toimii niin kuin asiakaspalvelutilanteessa, tekee myynnillisiä toimenpiteitä, niin varmasti on niin kuin siinä kohtaa lisenssi paikalla. Kyllä, mutta se just, että se lisenssi ei riitä, että ihmisten pitäisi itse keksiä nämä jutut, että hei, mä voin niin kuin lisätä asiakasarvoa tekemällä näitä juttuja laadukkaammin tai käyttämällä enemmän aikaa esimerkiksi valmistautumisen myyntipalavereihin ja näin poispäin, niin se on ihan mun mielestä jäätävä ajatus, että me jätetään ihmiset sinne niin kuin keskenään näitä miettimään ja keksimään. Sitten se menee niin kuin se suora investointi mun mielestä menee, jos otetaan vielä se konsulttikulu siitä pois, niin se menee ihan niin kuin hukkaan, koska mä voin sanoa, että kun se arki on, kaikki tietää minkälaista se arki on, se, että sä lähdet itse keksimään, sen lisäksi, että sä opettelet itse sen niin kuin käytön, niin sä lähdet vielä itse keksimään, että mihin sä niitä hyödynnät ja vielä keksit itse, että millä tavalla se lasketaan se tietyn tapa se kannattavuus tai se investointi. Eihän niin kuin yksilötasolla tämmöistä voi tehdä, että kyllä siihen joku semmoinen suunnitelma tarvitaan. Joo, kyllähän se meilläkin huomaa, että on meilläkin niitä asiakkaita, jotka niin kuin etunenässä otti vaan lisenssit käyttöön, että hei, me halutaan testata ja kokeilla, mutta kyllä sieltä sitten on tullut se yhteydenotto, että hei, me oikeasti tarvitaan tässä jeesiä ja että saadaan niin kuin nimenomaan niitä rutiineita muutettua ja ne ihmiset oikeasti koulutettua, että tavallaan se voi tyssätä aika nopeasti se, että no eihän tämä toimi tai ei tällä mitään tee, kun tavallaan ei ole sitä tietotaitoa siitä, että miten sitä lisenssiä hyödyntää, miten sitä käytetään, mihin sitä voi käyttää ja tosiaan mietitty noita, niin kuin, että mitä se tarkoittaa meidän yritykselle, mistä me haetaan sitä joko tehokkuutta tai tuottavuutta. Kyllä, ja just nämä kustannusjohteiset yritykset, niin sit ei nyt puhuta taas M365 Copilotista, mutta niin kuin tekoälyhankkeista, niin kyllähän me ollaan nähty tosiaan näitä tämmöisiä vähän joukkoirtisanomisia ja muuta, että silloin on haettu niin kuin tekoälyn käytöllä ihan puhtaasti niitä kustannussäästöjä. Että se on edelleen, että tämä on niin kuin kaikukoppa sille yrityksen strategialle aika pitkälle kanssa, että haluat sä niin kuin tuntea sun asiakkaan tosi hyvin tai palvella sitä, vai sitten, että haluatko sä niin kuin liinata prosessit niin viimeisen päälle, että sieltä tosiaan vaan säästetään kuluja, niin se on se käyttötapa löytyy niin kuin sieltä strategian takaa. Hyvä. Meillä on tässä pari minuuttia vielä aikaa. Mulla ei tähän kohtaan nyt tule lisää kysymyksiä, niin kiitetään teitä kovasti, että olette osallistunut näihin webinaareihin ja kiitosviestissä tulee tosiaan kaikille noin tallenteet kaikkiin setteihin, niin sieltä pääsee sitten kertaamaan ja meihin saa olla yhteyksissä ja mielellään sitten autamme teitä, jos teillä on tämän tiimoilta tarpeita. Kyllä. Heiluvan puhuman pään puolesta kanssa niin iso kiitos, että olette kuunnella loppuun saakka. Näemme ehkä myöhemmin.